Ruhon käsin kosketusta vältetään. Ruhoja liikutellaan varsikoukulla ja estetään ruhon kosketus pintoihin, kuten oviin, seiniin ja toisiinsa. Rintalasta halkaistaan sahalla symmetrisesti keskeltä tai puukolla kylkiluiden liitoskohdista. Etenkin isoilla raavailla voi olla tarpeen viiltää lihaskerros veitsellä auki ennen sahausta, ettei sahauksessa muodostu lihajauhoa. Saha huuhdellaan ja steriloidaan sterilaattorissa jokaisen poron välillä. Pallealihat viiletään irti molemmin puolin kylkiä. Ne leikataan niin lyhyiksi, että liha ei nouse sormen päälle, maksimissaan sentin verran. Elinnippu on kiinnittynyt selkärankaan. Se vedetään irti huolehtien, että aorta jää kiinni elinnippuun. Ristiluun kohdalla olevat kiinnikkeet voidaan katkaista veitsellä viiltämällä. Elinnippu poistetaan alaspäin vetämällä, varoen, ettei se osu lattiaan.